Arthurin sorry. Ei, väpä. Mitä? Trollaa vaan. Yes, here is the guardian's heart. Yes, yes. Thank you, outsider. You are forever in our hearts. Haha. And here, as promised, is your reward. We adore yes. conversation. Slayer. Crossbow. Oi, oi, oi. Mikä Van Helsing tästä we tulee? We will be watching. Oi, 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 oi. Plus 8. Slayer Manger. Mikäs laite tää Slayer jo? Ei kun niin on. Reloading increases the total damage dealt to the next enemy that with that weapon. Last 10 seconds. Reload speed is increased by 10%. Oi oi, haulikkomiehen, oi, oi. Haulikkomiehen panssari. Joo, ja mun tän crossbowi. Tässä ei ole mitään fire ratea, vaan teillä on pelkästään tuolla reload speedillä. Joo. Oi, oi, oi. Let's back test tuota crossbowia. Kattokaa tää maski. Mitä? Tämmönen vitu ankka. Nyt. Joku jouse. Nyt on kaunis. Oi, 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 oi. Nyt on kaunis. Kumman näköinen porukka kyllä. Eikä. Tämähän on niinku juustonen, koska siis tää kertalaadattava pistooli, tätä ladataan jatkuvasti. Mm. Okei, tää oli ihan hyvä diili itseasiassa. Kyllä, kyllä. Mitäs sitten? Tehän toi crossbow vertaa tuohon mun aseeseen. Onks tää niinku tää crossbow tää single shot? Tämä, oi oi. Single, joo. Joo. Yeah. Siinä on parempi critical hit chance. Ai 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 ai. Siinä olisi valita modin vapaa valintasti. Aina vaan siinä on se, että se ampuu, taitaa ampua vaan yhden noita piikkejä, eikö niin? Joo, kyllä. Jep. Kyllä. Tuo on se huono puoli. Toi alkaa bleedaamaan sitten toi devastaattori jatkuvasti. Niin ja sitten kun siinä on se tosiaan, kun siis se tekee se on niinku, mulla on 76.8 kertaa 5 damage tossa Devastatorissa. Niin sitten, jos vielä ne, jokainen tekee kritin, niin se damage määrä on ihan hullu, mitä se voi tehdä. Niinku siinä yhdessä boss fightissa nähtiin, että summautuuko toi meidän stateista tuleva crit chance, niin tän aseen kritin kanssa? Jaa. Eikös se kumminkin aina, mitä isompi aseessa on, totta kai se sitä sitten mulla on nostaa, vaan, tietenkin mulla omat myös. Mulla on 20, ootas nyt. Return often, cleaner. Greetings again, outsider. You can ask us anything. Tää näyttää kyllä mulla vaan tuota stateista tulevaa critical chancea. Eikä aseesta tulevaa. Ja niin kun sä katsot tota offense. Joo. Joo, niin. Mut veikkaisin, että se kyllä sitten on sille jotain joku vaikutus tietenkin, että niin pitäis varmaan toi Divine Nectariakin käyttää. Niin on. Luohtunut ihan täysin. Joo, sama juttu. Mä ostan niitä lisää vähän sen. May the Iska watch over you. Yes. Greetings again, outsider. What intrigues? Mutta mä oon ihan fine. Mä oon kans fine. We are elated to hear it. Ready. Oho. We will be watching. Outsider, please approach. Mm.
Jaa. Ja Hakko Rasu sai uuden seuraajan. Ah. Legacy Dome, kiitos seuraamisesta. Hurjia ukkoja kannattaa seurata. Matkustetaanko me johonkin vai mikäs? Eikö se varsin 13, ellei ole joku paikka, mikä, mitä me ovat ei ole vielä tyhjennetty. No siis tuolla maan päällä on kyllä, mutta mä en vaan tiedä yhtä, että missä? En ole kattanut niitä, että miten sinne pääsee, niin sen takia mennään Ward 13. Ja... No se on maassa. No se on maassa tietenkin. Se saattaa avata jotain uusia reittejä siihen. Toivottavasti. Kolinaat kuuluu. Muistatko kumpikaan semmoisen karkin kuin Werther's Original? Joo, ne on niitä kermakarkkeja. Jep. En ainakaan nimeltä, mutta siis aivan törkeä on hyviä. Muistan, että joskus kakarina söi niitä ja osti uudestaan. Aivan törkeä hyviä. Ne on kyllä. Joo. Kyllä niitä vieläkin taitaa löytyä. Juu. Kuuleeko näitä oukkidoukkeja vielä? Kyllä niitäkin jossain on jostain löytynyt. Se on varmaan siis, että täällä on muista ekaa kertaa, kun mä menin ikinä ostamaan mitään, siis markka-aikana. Niin. Niin mä menin ostamaan oukkidoukin kuokkalan nesteeltä. Mä aloitin nallekarkeilla. All right then. Tässä ne oukkidoukit oli. Ne on semmosia niinku kovia karkkeja, semmosia salmiakki. Imeskeltäviä salmiakki karkkeja. Niinku semmosessa yhdessä pienessä niinku pakkauksessa tai semmosessa. Et niitä voi ostaa vaan niinku yhden sille semmosessa pakkauksessa. Shokkikanuunaa ja tuota niinku kuolemattomaksi tekevää snipukivääriä täällä on. Onks sulla se kuolemattomaksi tekevä snipukivääri? Joo, kyllä se. Kyllä mulla se on. Ruin. Se latautuu vaan sen modi aika hitaasti, mutta kyllä se niinku boss fightti jo. On kyllä hyvä. Hello again, friend. Miten saa Hardened Ironia? Mun mielestä se on niin kuin seuraavan tierin materiaali, mitä täytyy vaan luutata tuota. Niin joo. Eikä nyt varmaan rupea tulee vastaan sitä. Joo, samaa mä odottelen kanssa. Muuten ei saa päivitettyä. Mä päivitän armoria sitten. Jaha, päätit sitten teleportata. Tää on ihan hauska. Ja se aiheuttaa vahinkoakin. Joo. Se on, jos mobit jotkut rushaa sut, niin... Se on tosi hyvä juoksukaljojen hakemiseen. Jep. Keep moving. Vetäisin mun koko ton armorin plus 15 nyt. Luulis pärjäävä. Luulis joo. Mä en oikein saa päättää, että mikä niinku toi, millä sekundarilla menis. Olisiko se revolveri vai tuo repeateri vai? Niin, en osaa sanoa.
ja meleasettakin pitäisi päivittää. Kaikki ei pitäisi päivittää. No, mä en osaa päättää vielä. Oho, mitä vittää? Keep moving. Be safe out there. Ah, good to see you again. What would you... Anything else you need? What do you need? Okay, ready. Oh, traveler. What do you need? I've got work to do. I'm not in the mood for chat. Be safe out there. Valmis. Yes. Mihin me sitten? Eli... niin tää... alakerrassa? Alakerrassa, joo. Pidetään nää modit ainakin täyteen. Vami on liian innokas. Eikö se täällä ollu? Mihin te ootte menossa? Vedetään vaan noit ammukset ja modit täyteen tässä. Kätevä. Noin. Niin moditkin latautuu täyteen, tossa mä ihan unohdin se. Joo. Hold there. Okei. Hissi ei toimi. Siinä on joku semmonen. Päästäänkö sisälle? Joo. Todi. Tää täällä. Tuommoinen knowledge. Siinä on joku Commodore 64. Aksomi. 60-luvun tieto. Electronic mail. Security protocol update. With recent events, we will be amending our security protocol to require an additional photo ID. Okay. Nice. Sekin on kiva. Siellä sanotaan. Subject 2419-1. Eli nää on eksperimentoinut Dreamereillä. Tästä tulee melkoinen Cthulhu-vibe tällä hetkellä. Dreamereillä? Mm. Hei, katsotaan täällä joku projektorikin. Hän kattoo elokuvaa. Pientä SCP-vibea tulee kans tästä. Mikäs pois, niin tässä olisikin. Eikö se, onko se SCP, eikö se joku semmonen kauhupeli vai? Tai semmonen, mitä voi kooppina? Ei. Siis siitä on erilaisia SCP-pelejä. SCP on alun perin niinku tarinaviki, missä on kauhutarinoita. Tämmöstä valtion organisaatiosta, joka tekee kokeita niin yliluonnollisilla entiteeteillä. Periaatteessa Control on kaupallinen versio SCP:stä. Elder joo, Knowledge. Joo.
mitäs se tekee? Täällä on loreja aika paljon. Sä ootte sanityöllä menettää, niin täällä voi kuulla tämmöstä ääninauhaa. Joo, toki. Sanity on ihan yliarvostettua. Mitäs se Elderin Olenchi tekee? Experience. Increases earned experience when killing enemies. Okei. Okay. No sehän on ihan hyödyllistä. En... Se oli jotain hip-hoppia. Spread and recoil. Mä sain tommosen kuin handling perkin. Se oli, että... Acquired by owning 10 firearms. Mä löysin kuin sulakkeen. Joo. Sitten saatetaan tarvita jonkin. Aika paljon luurankoja täällä on. Ahaa, tänne pitäis päästä jotenkin. Näin. Mitä siellä sanottiin? En mä jaksanut mitä lukea. Täällä on näitten kokeista, niin... Mä kiinnostaa vaan, miten nämä laitteet toimii, mutta mä en kiinnostaa, mitä, siinä, mitä viestejä sinne on tullut. Tää näyttää mielenkiintoiselta. Maxom Series CPU 5 MHz. Huippukone siis. Joo. Sillä voi pelata vaikka Remnant from the Ashes. 5 MHz 60-luvun tietokoneella. Se on aika paljon muuten. Niin. Okei. Okay. Nää on saattanut tuoda ne ruutit muuten tähän maailmaan. Täällä on huonosti käynyt kyllä monella. Fuzzies. Fuzzies, joo. Täällä on, joku... joo täällä on joku opi. Okei, meillä ei ole avainta tähän näin. Mirrori täytyisi jostain löytää. Saattaa olla alemmalla tasolla tietysti. Ei sanaakaan mirrorista täällä. What happens when a world's guardian dies anyway? Niin kuka oli guardian sitten tälle maailmalle?
Jep. Mä menen alakertaan. Research. Ah, täällä tarvittiin sulake. Mä sain täällä valo päälle. Mm. Oho. Ei mun tota pitänyt. Mitä sitä teette siinä? Yritetään päästä ovesta. Keycard. Taisiko tolla? Joo. Takas pikkasen. Thermal control. Tää näyttää niin väijytyspaikalta. Research level. Joo. Mikäs tää? Onks tää joku kuolemaan tuomittu jäänyt? Tää joku testiselli, niin joo. Vai mikä se on joku tää joku auditorio. Tässä voidaan ihmiskokeita seurata tai jotain muuta vastaavaa. Microwave hazard. System lock enabled. Testing internal system. System test failed. Okei. Okay. Kokeillaan savainta. Sehän käy. Noni. Oo. Oh. Eli se mirrori on tässä. Initialize mirror. Tässä on mirror itse asiassa. Tämä on mirror. Okei. Tämä on peili. Löydettiin se. Missä me ollaan? Mitä täällä toisella puolella oli? Löydettiin se mirrori. Täällä on joku pandake. Me varmaan voitais käyttää tota heti. Jos me mennään tonne auditoriaan, laitetaan flippeni tähän. Joo, se olisi, se. Ihan, se olisi ihan hyvä. Voidaan katsoa. Se murska on tullut. Aha, mä painan vaikka sen aveen. Oho, se toimii. Painoin sitä. Jes, no, täällä on putket mennyt. Jaa, te ootte siellä. No. Mä breivaan itteni tästä nyt sitten. Noni. Jaa. Okay. Siinä tarvitaan kaikki. Mä ajattelin, että testihenkilö tää menee ensimmäisenä. Näyttää punaiselta. Voi ku kiva. Ehkä se menee, johtaa käänteisulottuvuuteen, missä kaikista meistä on niinku kopiot, mutta ne on vaan jollakin tavalla kieroutuneita. Mm. Niin mieti, kun viimeinen bossi olisi sinä itse. Oi samat joi statsit ja muut. Niin, kaikki aseet, mitkä sä oot päivittänyt. Niin. Hei, missä peleissä tää itse asiassa on ollut käytössä? Jossain peleissä on ollut näin. Et sä joudut taistelemaan itse asiassa Dragon Ageista lähtien. Aika monessakin. Jahas. Jaha. Tää näyttää tosi. Niin päästäänkö nyt pitkästä aikaa tappeleen ruuttia vastaan? Joo.
Stranger Things. Ward 7. Joo. Tää on kyllä joo, nyt on Stranger Things. Joo, tää on aika Stranger Things. Jaa. Oh, siellä on iso kivi. Täällä on enemmän sieniä kuin Morrowindissa. Part 17. Okei, eli ne on kaikki samassa paikassa. Tai siis eri paikassa me tultiin jostain peilistä. Läpi voidaan olla toisella puolella maapalloa ihan. Checkpointti. Ai niin joo. Olisiko hetkinen? Taas pikku hetki. Täällä on jotain jännää. Voihan tuon revolverin sittenkin. Täällä on jotain tosi jännää. Jes. Tarvittiin löytää Dreameri. Noni. Nyt on kyberpunkki. Itse asiassa melkein Lovecraftia sanoisin. Ah, it's alive! Once again, the children of the core think to change the inevitable. They do not see the truth, the futility of their actions. We bring purity to chaos, serenity to bedlam. All will be consumed. This is necessary and good. The children do not understand. The children believe their lives worth living. The children are wrong. The worlds and the core of the worlds live in pain, agony, discord. We bring peace, equality, silence. Niin, nykysukupolvi elää. All are one within our embrace. The children resist what cannot be resisted. They fight a battle that cannot be won. Their actions are ultimately irrelevant. No matter how many times they defeat rise, the dreamer. They will be destroyed. Final battle. There, we will consume. Tää ihmet. Mitä vittua? Takaa, Russia. Mä... Taitaa vetää meitä kohti. Ii perkele. Syö lyijyä.
It's ja not over. Muuttuu vaan pahemmaksi. Joo. Okei. Okay. Mitä vittua, nai. Mä mietin, että siinä voi olla noin helppo. Okei, rappasin ylös. Missä tää on heikko onpa? Ei mitään haju. Wow, mitä? Nightmare. Siitä pääsee takaisin siitä semmosesta ihmeen portaalista. Hyvä tietää. Jep. Hei, vakukaa. Joo, siipi kattaa. Hiiri. Lyppeni, täällä on hiiri. Okei. Okay. Ei oikein damakee siihen. Nyt ei tee mitään damakee. Okei, se heitti taas mies. Painajaisiin. Tää vie muuten helskiä tää. Painajainen. Jaa. Tehdään aika paljonkin damakea, mut sillä on vaan niinku... Se on vaan niin kova tyyppi. Mm. Tässä on joku juttu. Joo, joku juttu on. Tässä nyt. Nyt on niinku... Nyt ei joo. Nyt on taas täällä Nightmareia. Testaa vähän eri aseita tää. Ei niinku mikään näytäkään hirveet. Mitä vittua tää on tää? Mitä sä pitää tehdä? Mä en oikein tajua. Jos sä pitää tällä Nightmareissa tuhota. Niin. Miten varaan se tuhota? Missä se on? Mut meidän laskee jatkuvasti heltti. Mä häipyn täältä. Kyllähän sitä tuhansia saa vahinkoa siihen aikaiseksi, kun se on siirtänyt meidät Nightmareen. Niin. Sillä tuntuis vähän niinku laskevan toi damage, mitä me saadaan aikaiseksi. Se on jousinen. Takaa ainakin saa jonkin verran. Siinä on tommonen... Jotain tapahtuu. Siinä kuuden yökkäyksen tai jotain.
Mitä vittu tää on tää paikka? Tiedä. Se on vaan kova tyyppi, siinä on satoja tuhansia HP:tä. Nee. Mitäs nyt? Mä teen tohon, joo, ampuu tohon päähän suunnilleen tohon mihin mä nyt viimaan, niin siinä joo, jäihän järkyttävät tää make. Ihan helkkaristi tää make. Naamaa vaan. Päähän. Naamaa vaan, joo. Se niinku aukasee sitä ihme sille, että se pää näkyy tai jotain, niin ilmeisesti siinä. Okei, okay, täällä saa ammuksia täällä Nightmareissa. Jep. Oho, mä oottanu vähän tavata. Noni nyt. Tohon keskelle vaan. Jop. Joo. Nyt alkaa näyttää paremmin. Nyt sillä on taas suet päällä. Ammuksia mukavaa ja menoksi. Se nyt. Joo. Nyt. No keskelle vaan. Joo, Dreameria ammuta. Joo. Tästä tulee Max Payne mieleen tästä Nightmareista. Jep. Mä tipahdin. Mulla ei ole räkähartti. Mä tuun. Joo. Varo se. Okei, mä oon kuollut.
Kiitos. Ei nää omasta. Saattaa olla, että se joutuu jotenkin. No niin, nyt. Miksi se avaa sitä? Hyvä kysymys. Saattaa olla, että me joudutaan keskeyttämään se jotenkin. Niin. Typpenillä alkaa hopet laskea. Jep. Nyt on auki täällä. Joo, nyt pitää ampua. Noi, hyvä. Oho. Oli muuten melkoinen luotisiäni. Prestigan. Joo. Se oli eikä tajuttu edistää ja ampua sitä sillä päähän silloin. Joo. Haa.
Ja se tapahtui vain meidän omassa päässämme. Mulla ei latausääni päälle. Kuuluu pelkkää revolverin lataamista. Huippas. Joo. Tää paikka taitaa sortua. Juokse flyppen, juokse. Peukkua näytetään chatissa. Mun paatti. Siis mun koko ajan revolveri ase. Mulla on koko ajan tämmönen killinä. Ei mulla klik, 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 klik. Mulla vaan mitään kuulu. Oi että. Sä kuolit ja joudut helvettiin. Klik, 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 klik. Päästään nyt johonkin uudelle alueelle vai? Torni, mihin niin se oli se. Tää oli se lohikäärme. What? Oliks se oikeesti final boss? Älä väitä. Olis! Se oli final boss. Ja lopputekstit. Meni läpi. Okei. Okay. Eihän tää on mahdollista. Tää on mahdollista. Ei Dark Souls-pelejä saa pelata läpi. Onhan tähän siis DLC:tä useampikin, käsittääkseni. Niin. Ja, mut me mentiin kuitenkin ihan kiitettävällä tahdilla tätä läpi. Nyt jos ihan oikeesti sanotaan. Ja se, siellä saattaa olla vielä alueita, mitä ei olla availtu ja menty räiskimään. Todennäköisesti se tiputtaa meidät jonnekin vart 13 ja lopputekstien jälkeen voi jatkaa räiskintää, mutta... Niin. Voidaan me tappaa kaikki kaikkialta, jos sä haluat. Tai sitten vaihtaa peliä myöskin. Siis miksi mulla on semmoinen käsitys, että siellä on ollut paljon jotain bosseja ja muita vielä? Mulla oli vähän semmonen tunne, että jos olisi tää... Mä menin kyllä kattoo nyt ihan, että kuinka monta bossia me oikeesti tapettiin. Joo, mut siis olihan toi hauska sillain, mut siis toi tuntuu niin, siis pelin kehittäjän näkökulmasta, että aika on loppunut. Et on ollut niinku sillain, että nyt täytyy saada tää pakettiin. Okei, meillä ei ole aikaa tehdä jotain isoa aluetta lopputornia varten, niin se on sitten tämmönen näin, tapellaan tuommoista isoa perhosta vastaan, jolla on miljoonia hipoja. Sitten niin. Tämä tuntuu ihan niin kuin siltä, että vaan on taas kerran niin kuin loppunut aika ja resurssit kesken. Mm. Ei silti. Mäkin olettaisin, että se olisi ollut useampi niin kuin vaihe tuossa loppuva. Taisi tullut sinne kaksi vaihetta loppujen lopuksi. Niin, sekin niin. Olisi ollut. Otas nyt. Mut siis, mä tykkäsin kyllä siis. Mun mielestä tää oli ihan jotkut muutama bossi oli semmoinen, että ukset pois, mutta... Joo, kyllä mä tässä tykkäsin kyllä sinänsä jo gameplay. Niin kato, se mua ihmetytti, kun me ei löydetty sitä parempaa rautaa. Niin. Mä kuvittelin, että siis tässä niinku... olisi vielä tullut niinku joku osio, missä me saadaan. Tietysti se selittää, että minkä takia meillä oli niin huonot aseet tuossa noin, vaikka me oli päivitetty ihan tappiin asti. Niin, että niinku, et siis, niin, et mehän saatiin ne aseet, niinku, niin, me ei saatu niitä niinku täysin edes päivitettyä. Siis miten mulla, se on mahdollista? Mulla oli 250 ja 230 niinku mun aseissa. Että niin kuin sillä ei ne huonot eikö, ollut, siis, mutta... Mikä sun, mehän ei päästy käyttämään sitä viimeisintä upgrade-materiaalia joo. Ollenkaan. Joo, nimenomaan niin, tätä mä ihmettelin. Että... Hetkinen, joo. Mitä vittua? No ilmeisesti mitä? Siis me vaan missattiin jotain bosseja.